Mä olen LPS Alaska. LPS Alaska, LPS. Mutta voitte sanoa vaan Alaskaksi tai LPS Alaskaksi. Mutta niin, mä olen uusi täällä. Niin, juu, ja mun nimi on Alaska. Joo, eli mun nimi on Alaska. Mutta tää on vaan keksitty mun nimellä tää kanavan nimi, mutta oikeesti mä en oo tän kanavan johtaja, se vaan keksi musta, mutta olen nyt tässä ensimmäisessä videossa. Joo. Eipä tässä muuta, ja niin mulla on 64 petsiä, eli olen vasta aloittanut keräyksen. Ja mä tein nyt pienen valituksen Hasbrolle. Mut kannattaa tilata, koska mä teen melkein joka päivä videon. Ehkä, mä en tiedä. Mutta mä valitaan Hasbrolle, koska ne alkoi tekee uusia petsejä. Siis uudenlaisia, niillä on tosi kapeat jalat ja mä en vaan jotenkin tykkää niistä. Niin voitte laittaa kommentteihin, niin että tykkää tai laitatteko valituksen myös. Koska mä en ainakaan tykkää niistä uusista petseistä, mutta valitus niille Hasbrolle. Ei millään pahalla, mutta kun me mä haluaisin ainakin tällaisia petsejä. Mutta heippa!